Hyvää sunnuntaipäivää ja Jumalan armoa ja rauhaa kaikille. Olette kaikki tervetulleita oikein sydämellisesti tähän meidän Jumalan palvelukseen tänä sunnuntaina. Ja Ulla ja Pertti Pikkarainen, olette lämpimästi tervetulleita tähän yhteiseen tilaisuuteen ja julistamaan sanaa. Sellainen vanha laulu, kun tietä taivahan täällä, jos kuljen. Tämä on semmoinen, mulla on semmoinen muisto tästä laulusta, koska minun serkku, joka on edes mennyt, hän oli hyvä laulaja. Hän lauloi aikoinaan siellä Helsingin Salmin kuorossa. Ja silloin siihen aikaan niille Savikuokkiekko-levyille tehtiin niitä lauluja. Ja hän on laulanut levylle tämän laulun aikoinaan. Siinä oli muitakin mukana. Ja tämä serkku justiin, niin silloin kun mä olin 35-vuotias, mä tulin uskoon sillä lailla, että mä en tiennyt ketään uskovia muita kuin se mun serkun. Ja mä soitin hänelle ja sanoin, että kun Jumala ilmestyi mulle sillä työpaikalla ja ilmoitti mulle, että nyt on mun aikani tullut ja mun täytyy tehdä parannus. Oma tarinansa se, että en tässä nyt aikaa kuluta siihen, mutta kuitenkin niin mä ajattelin, mitä mä tässä teen oikein, että mä en kyllä tiedä, mitä tässä pitää tehdä. Ja mä muistin sen serkun ja mä soitin hänelle, että voinko mä tulla kylään sun luo.
Sano totta kai, kun en ollut käynyt vuosiin siellä ollenkaan käynyt hänen luona, enkä muiden kanssa sukulaisten paljon niin siihen aikoihin. Ja, niin mä menin sitten hänen luokseen sinne ja hän ihmeessään ajatteli, että mitähän mulla nyt on mielessä. Ja hän keitteli kahvia siinä ja mä kävelin siinä huoneessa edestakaisin ja poltin tupakkaa. Mulla meni varmaan puoli askia siinä tupakkaakin, kun mä olin niin hermostunut siinä. Ja ajattelin, miten mä sille osaan sanoa tämän, että mitä kun Jumala on puhunut mulle. No sitten hän keitti kahvia ja oli tarjotin, kun hän tuli sieltä. Ja mä sanoin, että mä haluan tulla uskoon. Mä sanoin hänelle, niin hän menisi pudottaa ne lattialle ne astiat siitä, mutta sai sitten ne siihen pöydälle. Ja minä soitan yhdelle evankelistalle, se voi tulla tänne sun puolesta rukoilemaan, että mä sanoin, että sä et soita kenellekään evankelistalle, sä oot itse evankelista, sä oot laulanut hengellisiä lauluja tuolla ja sinä voit mun puolesta rukoilla, mä sanoin hänelle. Ja eihän mä tiennyt hänen elämästä, että hän oli hyvin silleen kylmällä paikalla silloin, että hän ei ollut mukana seurakunnassa siihen aikaan. Niinpä me mentiin sitten siihen polville hänen siihen sohvan viereen ja hän julisti mulle synninpäästön ja mä olin kuin taivaassa, kun mä läksin sieltä ja hän uudistui itsekin siinä sitten ja meni seurakunnan toimintaan mukaan takaisin ja sillä lailla, että se oli sellainen ihmeellinen tapaus. Ja sitten hänen hautajaisissa hän siinä levyllä lauloi tämän laulun myös sitten, että tietä taivahan täällä jos kuljen. Niin me lauletaan tämä tälleen tässä nyt, kun ollaan ystävien kanssa tässä. Portien kautta mä
Johanneksen evankeliumissa 13. luku ja 35. jae. Sanotaan tällä tavalla. Siitä kaikki tuntevat teidät minun opetuslapsikseni, jos teillä on keskinäinen rakkaus. Mistä meidät tunnetaan tällä paikkakunnalla? Tai Ilomantsissa? Onko se tämä asia vai joku toinen? Sitä voimme aina kysellä itseltämme ja muistutella itseämme, että muistaisimme tämän asian. Se on kuitenkin Raamatussa kirjoitettu. Roomalaiskirjassa sanotaan 5. luku ja 5. jae. Mutta toivo ei saata häpeään, sillä Jumalan rakkaus on vuodatettu meidän sydämimme Pyhän Hengen kautta, joka on meille annettu. Monillakaan sitä rakkautta ei ole meille saatu annettu syntymälahjana. Sellaista rakkautta, niin kuin Jumala haluaisi, että me emme katso henkilöön, emme katso, että jos kemiat eikä aina käy, meidän kuuluisi silti vaan rakastaa ja sillä tavalla ajatella, niin kuin Jumala ajattelee meitä jokaista yhtä sama-arvoisesti. Ja onneksi Jumala on sanassaan lupa, että tämä Jumalan rakkaus, se on vuodatettu meidän sydämimme ja Pyhän Hengen kautta. Ja silloin se on mahdollista, kun se vaan saa siellä toimia Jumalan Pyhän Hengen avulla ja me annamme sille vapauden, että se voisi toimia sillä tavalla, että niin kuin Jumala tahtoo. 13. luku ja 10 sanoo roomalaiskirjassa, rakkaus ei tee lähimmäiselle mitään pahaa. Sen tähden on rakkaus lain täyttymys. Jos rakkaus saisi olla voimallisesti kansojenkin keskellä, niin ei olisi sotia. Ei tarvittaisi edes lakeja. Rakkaus on lain täyttymys, sanotaan tässä. Se toimii sillä tavalla. Ensimmäinen Johanneksen kirje 4 ja 16. Ja me olemme oppineet tuntemaan ja me uskomme sen rakkauden, mikä Jumalalla on meihin. Jumala on rakkaus, ja joka pysyy rakkaudessa, se pysyy Jumalassa, ja Jumala pysyy hänessä. Mekin olemme kaikki oppineet tuntemaan Jumalan rakkauden siinäkin muodossa, että hän antoi oman ainosyntyisen poikansa meidän edestämme sovittamaan meidän syntymme Jumalan edessä. Antamalla hänet kuolemaan ristille ja kärsimään, ja että meillä olisi pääsy iankaikkiseen elämään. Jumala näki, että ihmisestä ei ole. Se lankisi jo siellä ensimmäisen ihmisparin keskellä. Ensimmäiset ihmiset jo lankesivat syntiin, eivät voineet olla Jumalalle otollisia, koska tekivät synnin, niin Jumala suuressa rakkaudessaan antoi poikansa ja teki tämän mahdolliseksi, että meillä jokaisella olisi mahdollisuus pelastua ja saada iankaikkinen elämä. Se on suurin asia, mitä voimme ymmärtääkään. Joo, jospa me tässä hiljennymme rukoukseen ja pyydämme siunausta tälle tilaisuudelle. Ja laulut jo on omalta osaltaan virvoittaneet meitä, mutta
saamme kuulla vielä sisaren julistaman sanaa ja sitä kautta saamme rakentua yhteistä uskosta vielä. Kiitos rakas taivaisa, että sinä olet hyvä vapahtaja. Sinä antoit poikasi ja näin me olemme, Herra, pääsemässä sinun luoksesi taivaaseen, kun me pidämme kiinni siitä pelastuksesta, mistä Hilvekin kertoi, että hänkin sai kohdata sinut elämän vapahtajan ja kuinka hänkin sai kokea suuren ilon, kun sinä annoit hänen kaikki synnit anteeksi. Sinä vanhurskautit ja sinä vanhurskautat jokaisen, joka sinun tykösi tulee. Kiitos, että sinä siunaat tämän päivähetken. Siunaa kaikki kuulijat. Siunaa myöskin netin ääressä katselijat myöhemmin. Kiitos, että sinä voit puhua, Herra, henkesi kautta tänään monille. Ja kiitos, että sinä olet meidän kanssamme. Kiitos nimessäsi. Jumalan rauhaa teille kaikille. Kiitos kutsusta tänne Tohmajärvelle. Tämä onkin ensimmäinen kerta, että mä tälle ihan tulen puhumaan. Olen täällä aikaisemmin käynyt, on ollut vastuukantajan päiviä ja joskus on ollut ihan muutenkin täällä vuosia sitten käynyt. Mutta kiva kuitenkin, että kutsuitte ja rukoilkaa mun puolesta. Mulla on yli 10 vuotta jo tuolla Ilomantsissa ollut tämä työsara ja aika on mennyt tosi nopeasti siellä. Sitten on ollut myös vapaaseurakunnan puolella evankelistana ja Jumala on kuljettanut monenlaisia teitä. Reijo veli, sinä hienosti kyllä nyt avasit tämän kokouksen tuolla sanalla, koska sinä pohjustit tähän, mitä mun sydämelle on laskeutunut. Että ihan silmät pyöränä ja korvat ihan höröllä kuuntelin, että kyllä Pyhän Hengen toiminta on ihmeellistä. Ja se vahvisti sitten minua, koska tänään aion puhua teille Nehemian kirjasta. Nehemian kirja on, voisiko nimetä, hengellisen sodankäynnin käsikirja. Ja vähän niin kuin nyt mennään semmoiselle hengellisen sodankäynnin puolelle. Ja voisi sanoa ihan, että tämän viikon aikana, kun Herran edessä olin ja kyselin, että mistä aiheesta puhun, ja monenlaista tuli ja meni niitä, ja kaikki oli ihan hyviä, mutta tämä sitten nousi sieltä hyvin voimakkaasti ja se rupesi elämään. Ja täytyy sanoa, että sota alkoi siitä hetkestä jo sitten. Oikein koki henkivalloissa sen, miten vihollinen ei tykännytkään, että ahaa, että se nyt rupeaa tämmöisestä aiheesta puhumaan. Niin kaikenlaista rytinää sitten olikin jo viikon aikana ja tajusin sen, että no ollaan ainakin varmaan sitten jollakin tavalla ihan oikeilla vesillä tämän asian suhteen, kun vihollinen kai tykännyt tästä aiheesta. Nehemia henkilönä, aika erikoinen ihminen, hän oli lähtöisin Jerusalemista, kunnes joutui sitten pakkosiirtolaiseksi tuonne Suusanin linnaan kuningasta palvelemaan. Ja hän oli kuitenkin Jumalaa pelkääväinen juutalainen mies, joka selvästi rakasti Jumalaa. Ja vaikka hän joutuikin sitten pakkosiirtolaisena lähtemään omasta kodistaan ja maastaan, niin Jumala lähti sinne hänen mukaan. Ja kun rupeat lukemaan Nehemian kirjaa, niin sä löydät todella semmoisen veljen, joka on uskollinen elävälle Jumalalle. Ja sitä uskollisuuttahan meiltä kysytään päivittäin. Ketä me palvelemme, ketä me seuraamme, ketä me rukoilemme, kehen me uskomme. Se on aina hyvä
meidän olla Jumalan kasvojen edessä ja tutkia aina sydämiämme. Ja Nehemia oli selvästi semmoinen Jumalan mies, joka aina rukoili ja halusi palvella ja seurata kaikesta siitä huolimatta, että hänet oli viety pois sieltä omasta kodistaan ja maastaan. Ja hän oli jostakin syystä päässyt sitten niin lähelle sitä kuningasta, että hän oli päässyt juoman laskijaksi ja hän nautti kuninkaan luottamusta. Eli Jumalan suosi oli selvästi Nehemian elämän päällä ja Herra siunasi hänen elämänsä siellä vieraassa maassa ja hän oli päässyt siis kuninkaan suosioon. Mä luen täältä, tässä on tosi paljon kaikkia hyviä lukuja, mutta mä en nyt käy muuta kuin muutamat ensimmäiset luvut läpi, koska nämä on hyvin syvällisiä asioita, mitä tässä tapahtuu. Ja yritän tuoda täältä semmoiset tärkeät kohdat ensin esille. Mutta tämä Nehemian kirja alkaa näin. Nehemian Hakalian pojan kertomus Kislev-kuussa 20. vuotena minun ollessani Suusani linnassa tuli Hanani, eräs minun veljistäni, ja muita miehiä Juudasta. Ja minä kyselin heiltä juutalaisista, siitä pelastuneesta joukosta, joka vankeudesta palanneena oli jäljellä, ja Jerusalemista. Ja he sanoivat minulle, jotka vankeudesta palanneena ovat jäljellä siinä maakunnassa, ne ovat suuressa kurjuudessa ja häväistyksen alaisina. Ja Jerusalemin muuri on revitty maahan, ja sen portit ovat tulella poltetut. Tämän kuultuani minä istuin monta päivää itkien ja murehtien, ja minä paastosin ja rukoilin taivaan Jumalan edessä. Oli todella kauheata, kun ajatellaan, että Jerusalemi oli täysin tuhottu. Siellä oli kaikki muurit revitty alas ja siellä oli kaikki rakennukset pantu ihan kappaleiksi. Ja tuntui, että ei kukaan niin kuin ollut välittänyt tästä. Ja mä mietin tätä niin kuin hengellisesti, että ollaanko me tänä päivänä tämmöisiä Herran omia, että välitämmekö me Jumalan valtakunnan työstä, välitämmekö me siitä, että miten seurakunta voi ja jos on jotakin, niin kannammeko me huolta, rukoilemmeko me? Täällä oli yksi ainut ihminen, joka sai todella oikein niin kuin iskun sinne sydämeensä, ja se oli Nehemia. Kun hän kuuli, että Jerusalemille oli käynyt näin, että kaikki oli revitty, kaikki oli tuhottu, silloin hän nousi rukoilemaan, taistelemaan, paastoamaan, että Herra, kuinka näin on voinut käydä, auta meitä. Ja hän itki ja suri sitä kohtaloa. Onko meillä hätä ja huoli seurakunnasta ja Jumalan työstä tänä päivänä? Tämä on hyvä, kun aina kysyy meiltä itseltämme ja toinen toisiltamme. Vai ollaanko me vaan niin tyytyväisiä kaikkeen, että kohan vaan tässä itse jotenkin vaan porskutellaan tai toinen siinä, niin mennään vaan jotenkin miten mennään. Vai nouseeko huoli, jos Jumalan työ vaikka seisahtuu tai jotakin tapahtuu, että Jumalan työ niin kuin hajoaa ja seisahtuu. Nouseeko tänä päivänä tällaisia Nehemioita, sisaria ja veliä, jotka ovat valmiita nousemaan taistelemaan, jotka ovat valmiita ottamaan uudet haasteet vastaan, ollenkaan laskematta sitä, miten paljon se vaivaa tuo esimerkiksi meidän elämään. Ollaanko me valmiita, niin kuin Nehemia, nousemaan rukoukseen ja paastoon, että Herra armahda meitä ja anna meille nyt voimia, että voisimme tehdä jotakin. Tämä huoli nousi tosi voimakkaasti. Ja ensimmäinen, minkä Nehemia sai sitten sydämelleen, on se, että muuri, Jerusalemin muuri, täytyy rakentaa jälleen. No, mehän ymmärrämme hengellisesti, että muurihan on suoja. Jos kaupungin ympärillä on muuri ollut ja se on hajotettu, niin vihollinenhän pääsee sisälle ihan mistä vain, eikö näin ole? Eli ensimmäisenä
täytyy korjata muurit ennen kuin voi rakentaa sinne mitään tai tehdä siellä mitään muuta. Ensimmäisenä korjataan muuri. Ja niin se on hengellisessä työssäkin. Jos ei ole rukoilijoita seurakunnan keskellä, missä on se hengellinen suojamuuri? Nehemia tiesi, että rukous on se ensimmäinen. Että hän tiesi sen hengellisen sodankäynnin ensimmäisen aakkosen. Eli ensimmäinen rukoustaistelu. Ja sitten katsotaan, mitä Jumala rupeaa puhumaan ja mitä Jumala rupeaa näyttämään. Ja Nehemia sai todella näy siinä rukouksessa. Mene ja rakenna Jerusalemin muurit jälleen. Ja niin hän sitten meni kuninkaan eteen ja siellä yritti palvella sitä juomanlaskija hommaa siellä sen kuninkaan edessä. Ja kuningas huomasikin sitten, että nyt on jotakin Nehemialla. Hän ei ole niin iloinen niin kuin ennen. Ja täällä sanotaan, Niisan kuussa kuningas Artaxerxestan 20. hallitusvuotena, kun viini oli hänen edessään, otin minä viinin ja annoin sen kuninkaalle. Kun minä en ollut ennen ollut hänen edessään murheellisena, sanoi kuningas minulle, minkä tähden sinä olet murheellisen näköinen, ethän ole sairas, sinulla on varmaan jokin sydämen suru. Silloin minä pelästyin kovin, mutta minä sanoin kuninkaalle, eläköön kuningas iankaikkisesti, kuinka minä en olisi murheellisen näköinen, kun se kaupunki, jossa minun isieni haudat ovat, on autio ja sen portit tulella poltetut. Kuningas sanoi minulle, mitä sinä siis pyydät? Niin minä rukoilin taivaan Jumalaa ja sanoin kuninkaalle, jos kuningas hyväksi näkee ja jos olet mielistynyt palvelijasi, niin lähetä minut Juudaan siihen kaupunkiin, jossa minun isieni haudat ovat, rakentamaan sitä uudestaan. Hän ei peljännyt kuitenkaan silleen kuningasta, että hän ei olisi uskaltanut sanoa, mikä häntä murehdutti. Kun ihmisellä on todella murhe, niin se näkyy päälle päin. Tämä oli aitoa, todellista murhetta ja huolta Jumalan seurakunnan tilasta ja siitä pyhästä paikasta Jerusalemista. Minusta on hienoa, että Raamattu kertoo erilaisista ihmisistä ja mä oikein rakastan lukea näitä eri henkilöitä, mitä täällä miten kerrotaan, heidän, niin kuin, miten he on palvellut Jumalaa tai miten he ovat välillä olleet hyvin inhimillisiä ihmisiä kaikissa heikkoudessa ja vajavaisuudessa, mutta kuitenkin miten Jumala heitä käyttää. Nehemia oli ihan maallikkoihminen. Ei hän ollut mikään pastori tai kirjanoppinut. Hän oli ihan tavallinen semmoinen talliainen vaan. Mutta Jumala näki hänen sydämensä ja kutsui hänet tuohon tehtävään. Mene ja rakenna ne Jerusalemin muurit. Ja se näkyy antoi hänelle sen uskalluksen ja rohkeuden. Ja miten Jumala vaikuttikaan ihmeellisesti kuninkaan sydämessä. Ihan hyvin kuningas olisi voinut sanoa ihan jotain muuta, sanoa, että nyt lopetan nämä tämmöiset murehtimiset ja palvele nyt vaan minua. Ei, vaan kuningas sanoikin ihan ihmeellisesti, että mitä sä tarvit? Haluatko sä lähteä käymään siellä? Ja mä voin kirjoittaa sulle kirjeitä sinne mukaan. Ja jos tarvit jotain muuta apua ja tarvikkeita, niin autetaan tässä. Ja miten paljon tarvit aikaa? Täällä kyseltiin kaikkia tämmöisiä Nehemialta. Ja kuningas antoi siunauksensa myös tähän, ajatelkaa tähän näkyyn. Joskus Jumala käyttää uskomattomia ihmisiäkin. Oletko huomannut? Joo, välillä tuntuu tämä enempikin kuin mitä uskoa asiaa. Se on ihan ihmeellistä. Ja he eivät edes tiedä sitä, että Jumala käyttää. Ei tämä kuningaskaan ymmärtänyt, että hän oli Jumalan tahdossa ja Jumalan käytössä. Mutta niin vaan oli. Ja sitten Nehemia täällä kirjaa, että ja kuningas myösi minulle sen, koska minun Jumalani hyvä käsi oli minun päälläni. Ja niin sitten hän lähti menemään sinne. Mutta sitten täällä jo toisessa luvussa nousee jo eräs pieni seikka, eikä se olekaan mikään pieni seikka, vaan me huomaamme, että siitä tuleekin oikeastaan kaikista suurin seikka. Mä luen tämän 10. jakeen teille.
Mutta kun hooronilainen Samballa ja ammonilainen virkamies Topia sen kuulivat, pahastuivat he kovin siitä, että oli tullut joku, joka harrasti israelilaisten parasta. Vastustus. Se nousee heti, kun ollaan näissä Jumalan maailmoissa. Meidän ei pidä ihmetellä sitä, että kun me lähdemme liikkeelle Jumalan asioissa, kun me olemme valmiita lähtemään esimerkiksi rukoustaisteluun, niin varaudu siihen, että tulet saamaan vastustusta. Se on nimittäin näin. Ja me sitten välillä ihmettelemme, kun on niin vaikeaa. Ei pidä ihmetellä, se kuuluu tähän kuvioon. Se ei ole aina kivaa, mutta se kuuluu vaan tähän. Se on se hengellinen tosiasia, että meillä on myös vastustaja. Meillä on vihollinen. Ja heti siellä rupesi nousemaan jo näitä soraääniä ja tuli siellä jo tämmöistä, että ei nyt tykännyt muutamat ihmiset siellä, että ai tässä ruvetaan nyt Jumalan parasta ajattelemaan ja jaha, täällä nyt ruvetaan sitten jotain jo muurejakin vissiin rakentamaan ja näin. Mutta se vielä jää tämä jae tähän yksittäiseen tässä luvussa. Ja Nehemia menee sitten sinne Jerusalemiin. Ja hän sitten joutuu yöllä, täällä on virkillistä, minä nousin yöllä ja muutamat miehet minun kanssani, ilmoittamatta kenellekään, mitä Jumalani oli pannut minun sydämeeni ja määrännyt tehtäväksi Jerusalemille. Eikä minulla ollut mukanani muuta juhtaakaan kuin se juhta, jolla minä ratsastin. Ja minä lähdin yöllä Laaksoportista Lohikäärmen lähteelle päin ja Lantaportille ja tarkastelin Jerusalemin maahan revittyjä muureja ja sen tulella poltettuja portteja. Nehemiaa kiinnosti kaikki, mitä siellä oli tapahtunut. Hän halusi käydä katsomassa, mutta hän halusi käydä salassa, että kukaan ei vielä ymmärrä, miksi hän oli sinne tullut varsinaisesti. Ja hän kävi siis yöllä tarkkailemassa, katsomassa ne tuhot, mitä siellä oli saatu aikaan. Ja tämä on semmoista viisautta, hengellistä viisautta myös. Että meidänkin pitää oppia, että aina niin kuin ei kannata hirveän laajasti aina jotain asioita, vaan ensin tutkii ja rukoilla ja kysellä Jumalalta asioita ennen kuin lähtee todellisesti liikkeelle. Että sitten, kun on kaikki asiat kunnolla selvitetty Jumalan edessä ja kyselty, niin kun sit lähdemme, niin me olemme siinä sit vahvoilla, kun me tiedämme, mistä on kysymys. Ja niin sitten Nehemia todella sitten siellä kävi sen läpi ja tuli hyvin surulliseksi niistä kaikista asioista. Ja sitten hän siellä sitten tämän toisen luvun loppupuolella täällä Nehemia sitten rupeaa paljastamaan jo joillekin ihmisille, että miksi hän on tullut ja mitä Jumala on hänelle puhunut. Ja täällä sanotaan, te näette missä kurjuudessa me olemme, kun Jerusalem on autio ja sen portit tulella poltetut. Tulkaa, rakentakaamme uudestaan Jerusalemin muuri, ette me enää olisi häväistyksen alaiset. Ja niin ne sitten ne toiset siellä kuunteli ja sanoivat, että nouskaamme ja rakentakaamme. Ja he saivat rohkeuden käydä käsiksi tähän hyvään työhön. Tämä on sitä ihanaa sytyttämistä. Ajatelkaa, tämä lähtee tämä koko homma yhdestä ihmisestä, Nehemiasta. Kun Jumala sai hänelle puhuttua ja hän lähti liikkeelle, niin ajatelkaa, miten yhden ihmisen teko, että sä lähdet uskossa liikkeelle, voi saada paljon aikaan. Me ei pidä katsoa sitä, että me ollaan heikkoja, vajavaisia. Ja joskus me saatetaan joutua olemaan ihan yksin jonkun asian kanssa, ennen kuin muutkin ymmärtää ja syttyy sille asialle. Mutta se, mikä on Jumalasta, niin Jumala auttaa siinä meitä. Ja hän lähtee sitten työstämään myös muidenkin sydämiä. Ja niin Nehemia sai tartutettua sitä rohkeutta ja uskallusta näihin muihinkin sitten. Ja hekin tajusivat, että todellakin meidänhän täytyy rakentaa nämä muurit uudestaan, ettei vihollinen pääse tulemaan sinne. Et nyt tehdään tämä työ. Ja taas tulee siellä maininta. Kun hooronilainen Samballat ja ammonilainen virkamies Topia ja arabialainen Gesem sen kuulivat, pilkkasivat he meitä ja osoittivat meille halveksuntaa.
Taas tuli siellä sitä vastustusta. Onko tuttua, että sinua on pilkattu välillä sun uskosi tähden tai siitä, että sen tiedetään, että sinä olet saanut näyn jostakin asiasta? Ei se ole uutta ollut täällä vanhankaan testamentin puolella. Se on ihan vanha juttu jo, hei. Sitä on ollut aina. Se vastustus on aina ollut olemassa Jumalan maailmoissa. Vihollinen on aina ollut todellinen, niin vanhan testamentin kuin nyt täällä uudenkin testamentin aikakautena. Ja niin sitten siellä Nehemia kuitenkin sai semmoista vahvistusta Herrasta ja hän sanoi, että taivaan Jumala on antava meille menestystä ja me hänen palvelijansa nousemme ja rakennamme. Mutta teillä ei ole mitään osuutta eikä oikeutta Jerusalemiin, eikä teidän muistonne ole siellä pysyvä, sanoi Nehemia näille vastustajille. Mä kuulin, että teillä on rakennus joku projekti täällä menossa, ymmärsin näin. Katto puuttuu vielä. No mä luulen, että tämän saarnan jälkeen niin teillä on jono varmaan, että kaikki haluaa tulla rakentamaan sinne sitä kattoa sitten. Tämä on ihan semmoinen vertauskuvallinenkin jo. Elikkä siellä sitten kuitenkin siitä vastustuksesta ja kaikesta tämmöisestä huolimatta, niin he kävivät siihen työhön uskossa. Voi olla, että ei heillä ollut vielä kaikkia siellä niitä rahoja, mitä he tarvitsivat siihen muurin rakentamiseen. Ja ei ollut kaikki vielä siinä niin kuin hollilla, että no niin, että kaikki on valmiina, mutta he uskossa rupesivat tekemään sitä työtä. Ja tästä on nyt se kysymys. Että uskossa lähdetään liikkeelle, ei katsota aina sitä, mitä näkyy, vaan luotetaan siihen, että se mikä on Jumalasta, niin hän auttaa siinä. Ja ne asiat järjestyy, ja niillä on aina tapana järjestyä tavalla tai toisella, kun me lähdemme liikkeelle. Ja niin sitten tässä kolmannessa luvussa sanotaan, että siellä rupesi tulemaan sitten porukkaa. Mä luen ihan tähän alkuun muutaman jakeen. Ylimmäinen pappi Eliasib ja hänen veljensä papit nousivat ja rakensivat lammasportin, jonka he pyhittivät ja jonka ovet he asettivat paikoilleen, edelleen hammea torniin asti, jonka he pyhittivät ja edelleen hammaneelin torniin asti. Heistä eteenpäin rakensivat Jerikon miehet ja näistä eteenpäin rakensivat Sakkur Imrin poika ja kalaportin rakensivat seenalilaiset. He kattoivat sen ja asettivat paikoilleen sen ovet, teljet ja salvat. Heistä eteenpäin korjasi muuria Maremot, Uurian poika, joka oli Koosin poika. Hänestä eteenpäin korjasi Mesullam, Perekian poika, ja niin poispäin, ja niin poispäin. Täällä on monta jaetta siitä, miten siellä aina siitä eteenpäin rakensi taas jotkut, ja taas siitä eteenpäin jotkut. Ja kaikki tekivät talkootyönä näitä asioita. Talkootyönä. Siellä oli silloin jo talkootyö olemassa, ajatelkaa, kauan sitten jo. Siellä he tulivat ja tekivät yhdessä, yhteistyössä. Siellä, niin kuin tässä oli, että siitä heidät tunnetaan Jeesuksen opetuslapset, teillä on niin kuin keskenäinen yhteys ja rakkaus. Mm. Ja siellä selvästi Jumala oikein yhdisti taas jälleen kansansa. Israelilaiset oli hajotettu, oli pakkosiirtolaisuuteen. Siellä oli kaikki hajalla, ajatelkaa. Koko seurakunta oli hajalla. Kaikki oli menetetty, kaikki oli mennyt. Mutta Jumala päätti rakentaa sen seurakunnan uudelleen pystyyn. Ja yksi ainut mies sai sen aikaiseksi. Oli Esrakin. Esran kirjassahan kerrotaan. Hän oli sitten pappi. Hän hoiteli sitten temppelin sinne Jerusalemiin. Mutta Nehemia joutui rakentamaan muurin. Muurin. Ja kun seurakunnassa on ongelmia, niin se muuri pitää tarkistaa ensin. Kun tulee taisteluja ja niitä tulee seurakuntaelämässä. Mä oon ollut melkein 20 vuotta erilaisten seurakuntien kanssa tekemisessä tai ollut töissäkin, niin melkein 18 vuotta. Niin mä oon nähnyt kaikenlaista ja ennen sitä oon nähnyt kaikenlaista. 40 vuotta ollut uskossa yhteensä. Niin mä sanon tälle, että vihollinen se vihaa yhteyttä. Jos mennään 4. luku. Niin siellä se tulee se hyökkäys niin voimakkaasti sitten esille, mutta
Tämä luetaan ensin tästä, mä luen ja sitten mä vähän jatkan tästä seurakunta-asiasta. Kun Sanballat kuuli meidän rakentavan muuria, vihastui hän ja närkästyi kovin ja hän pilkkasi juutalaisia. Puhui veljilleen ja Samarian sotaväelle ja sanoi, mitä nuo viheliäiset juutalaiset tekevät? Jätetäänkö heidät omiin valtoihinsa? Tulevatko he uhraamaan? Saavatko he työnsä kohta valmiiksi? Voivatko he tehdä eläviksi poltetut kivet tuhkaläjissä? Ja ammonilainen Topia seisoi hänen vieressään ja sanoi, rakentakoot vain, kettukin saa heidän kivimuurinsa hajoamaan, jos hyppää sen päälle. Siis miten tyhjäksi yritetään tehdä Jumalan työ? Ja tätäkin on valitettavasti myös seurakunnassakin välillä. Että yritetään tehdä tyhjäksi joku semmoinen asia, mikä on Jumalasta. Ja näin sitten nämä alkoivat, nämä vastustajat, nousemaan sieltä hyvin voimakkaasti. Ja mitä Nehemia tekee? Täällä sanotaan 4:4. Kuule Jumalamme, kuinka halveksitut me olemme. Käännä heidän häpäisynsä heidän omaan päähänsä. Saata heidät ryöstetyksi vankeuden maassa. Älä peitä heidän rikkomustansa, älköönkä heidän syntiensä pyyhittekö pois sinun kasvoisi edestä. Koska he ovat vihoittaneet sinut kohtelemalla noin rakentajia. Nämä muurin rakentajat olivat Jumalan palvelijoita. He olivat Jumalan asialla. He olivat Jumalan kutsumalla paikalla. On vaarallista hyökätä Jumalan palvelijoita vastaan, Jumalan lapsia vastaan. Ja myöhemmin se sitten myös sitten näkyykin, niin kuin tässä Nehemian kirjassa, mutta niin se näkyy sitten näissä hengellisissäkin asioissa. Siis siellä oli rakennusurakka jo hyvin lähtenyt käyntiin. Ja kun joku saa näyn seurakunnan keskellä ja lähdetään rakentamaan, niin kannattaa todella ekana rukoilla. Siis nyt mä puhun hengellisestä rakentamista, nyt en rakennetta sitä tai vajaakin tai mitään tuolla, mutta kuitenkin se, että rukoilkaa aina, kun teille tulee joku näky, ennen kuin lähdette liikkeelle, niin kuin Nehemia rukoili. Ja sitten mikä on Jumalasta, niin siitä se lähtee. Ja me tarvitsemme avoimia sydämiä sitten, että ihmiset ovat valmiita sitten syttymään siihen uuteen näkyyn, rakentamaan siinä sitä seurakuntaa jollakin sillä palvelustyöllä tai tehtävällä, mikä nyt sitten nousee jonkun sydämelle. Ei lännistetä heti ihmisiä siitä, että tulee joku uusi idea tai jotain, vai ollaan kuulolla ja rukoillaan, että olisiko tämä ollakin Jumalasta, olisiko tämä sittenkin tämä ajatus Jumalasta. Onko Jumala tämän antanut? Ja jos se ei ole, niin sitten sekin selviää. Mutta se, että ollaan aina silleen niin kuin rukoilevalla, avoimella mielellä näissä asioissa. No niin, ja sitten täällä sanotaan taas 4:6 eteenpäin. Mutta me rakensimme muuria. Nehemia ei antanut periksi. Vaikka kuinka alkoi nousta siellä sitä soraääntä ja hyökkäystä ja yritettiin lannistaa ja sotkea sitä työtä, mikä kuuluu just tähän asiaan. Niin hän vaan näki sen Jumalan antaman kutsun. Hän tiesi, että hän on saanut Jumalalta sen. Niin hän vaan päätti, että me emme anna periksi. Ja niin sitten täällä sanotaan, koko muuri tuli valmiiksi puoleen korkeutensa asti ja siitä kansa sai rohkeutta työhön. Kun Jumala rupeaa siunaamaan meidän työtämme, niin siitä tulee se rohkeus ja taas se into syttyy. Eikö ihan aina silloin, kun Jumala siunaa jonkun työmuodon tai Jumala siunaa, että ihmisiä tulee uskoa seurakunnassa, niin sehän vaan sytyttää, tai ainakin tulisi sytyttää meitä, että me niin kuin innostumme ja näin. Mutta muistakaa se, että se on aina rukouksen pohjustus siinä aikana. Me emme saa näissä hengellisissä asioissa mitään ilman rukousta. Että niin kuin sanotaan, että manulle illallinen tulee helposti, mutta näissä hengellisissä asioissa, niin kyllä se on, kuulkaa, välillä semmoinen rukoustaistelu. Että sitä ei aina uskoskaan. Vuosiakin voidaan joutua rukoilla jonkun asian puolesta ennen kuin se voitto tulee. Ja niin kuin muistamme tässä Nehemian kirjan alussa, Nehemia aloitti rukouksella ja paastolla ennen kuin alkoi tapahtumaan.
Hän ei suoraan hypännyt vaan tuonne ja mennyt sinne Jerusalemiin ja alkanut touhumaan. Mä luulen, että se homma olisi kariutunut hyvin nopeasti siinä, jos hän olisi vaan mennyt sinne eikä yhtä etsinyt Herran kasvoja. Mutta hän etsi Herran kasvoja, sai Jumalalta vahvistusta ja näin poispäin, ja siitä se lähti. Ja nyt kun tuli nämä hyökkäykset, niin hänellä oli jo sydämessä jo se tietynlainen muuri jo rakennettu, rukousmuuri. Ja hän ei siinä lähtenyt sitten horjumaan siinä asiassa, vaan hän sai vaan enempi rohkeutta. Hän tiesi, että hän on Jumalan asialla. Ja niin sitten siellä sitten myös taas jatkuu tämä hyökkäys. Kun korjaus edistyi ja niiden aukot alkoivat täyttyä, vihastuivat sambalahdopia ja arabialaiset siellä. Ja siellä sitten ne päättivät tehdä liiton keskenään, täällä sanotaan, käydäksensä taisteluun Jerusalemia vastaan ja tehdäkseen siellä häiriötä. Niin tyypillistä vihollisen toimintaa. Ja sen tähden Nehemia tiesi, että nyt se muuri on saatava. Se on saatava äkkiä rakennetuksi, että se tulee se suojamuuri siihen väliin. Seurakunnan ja vihollisen väliin. Ja meillä se on yhtä kuin rukousmuuri. Ollaanko me valmiita menemään siihen muurin aukkoon? Raamatussa sanotaan, että Jumala lampulla oikein etsii ihmistä, joka on valmis tulemaan siihen Jumalan työhön. Ootko sä valmis vastaamaan, kun Herra kutsuu sua johonkin työhön, että tässä olen Herra? Niitä on niin vähän niitä Jumalan miehiä ja naisia, jotka on valmiita nousemaan siihen muurin aukkoon, valmiita nousemaan siihen taisteluun, valmiita lähtemään siihen hengelliseen sodankäyntiin, koska se on vaivaa. Se on taistelua, se on peräksi antamattomuutta. Mä otan pienen semmoisen aasinsillan tästä vielä, että se seurakuntaelämä, josta tuossa aikaisemmin puhuin. Siis vihollinen todella vihaa yhteyttä. Ja voisin niin kuin todeta, että harvoin seurakunta niin kuin kärsii siitä tai hajoaa siitä, että ulkopuolelta tulee hyökkäys. Mutta siitä se kärsii, jos hyökkäys tulee sisältäpäin. Ja vihollinen tietää sen. Mistä se johtuu, että me emme sitten ymmärrä valvoa? Mistä se johtuu, että me unohdamme usein tämän seurakuntaelämässä? Hyökkäykset tulee aina sisältäpäin seurakunnassa. Se voi lähteä pienestä, niin kuin mä tässä jo luhuin teille. Mä tarkoituksella vähän sanoin, että tuossa lukujen alusta tuolla, että tämmöinen pieni maininta. Eli monta kertaa joku asia seurakunnassa lähtee hyvin pienestä asiasta. Sitä ei ehkä edes kukaan edes noteraa, että toi voisi tulla ongelmaksi. Mutta sitten jos joku valvomaton kristitty lähtee purisemaan, lähtee arvostelemaan, lähtee niin kuin, tuomaan sellaista ilmapiiriä, että en ole tyytyväinen tästä asiasta, tai sitten otetaan joku henkilö sieltä seurakunnasta kohteeksi ja lähdetään puhumaan pahaa siitä ihmisestä. Ja puhuja itsekin on sitä mieltä, että hän on oikealla asialla, kun hän on oikeassa tässä asiassa. Voi olla, että on joskus oikeassakin, mutta se tapa tai asenne tai se henki, millä lähtee viemään sitä asiaa seurakunnan keskellä, voi olla todella väärä. Ja siinä voi olla tosi tuhoavat sitten niin kuin jäljet sen asian kanssa myöhemmin. Mä oon nähnyt sen joissakin paikoissa. Ja se on hirveätä, miten se lähtee ekana niin silleen niin kuin pienellä tavalla, huomaamattomasti. Että joku lähtee viemään jotakin semmoista negatiivista asiaa. Ja yleensä se on joku pahan puhuminen. Se on yleensä se, mikä se on se asia. Eli meidän suumme on pahan käytössä. Mutta koska se on niin kuin meidän mielestä oikea asia, niin me sitten niin kuin tavallaan saamme siihen niin kuin semmoista niin kuin rohkeutta, että no kyllä minä voin tämän asian. Minä olen nyt sitä mieltä, että tässä asiassa on epäkohta tai se ihminen on semmoinen ja tämmöinen ja tommoinen. Ja sitten lähdetään levittämään sitä sitten. Ja pikkuhiljaa siihen lähtee mukaan ihmisiä. Ja sillä
sillä seurauksella yleensä, että tulee ongelmia, tulee muuriin aukkoja. Ja surullista sanoa, että uskovaiset itse hajottavat näitä muureja, niitä suojamuuria. Rukous unohtuu ja sitten onkin vaan tärkeää, että minä tai sinä olet oikeassa. Ja sitten jo tapellaan, kuka sitten on oikeassa ja kuka on väärässä ja minkälainen se sitten on ja näin ja näin. Ja siellä onkin täysi taistelu menossa sitten seurakunnan sisällä ja muurit hajuaa. No mitäs vihollinen tekee? Sehän nauttii siitä. Sehän oikein nauttii, kun se saa uskoa se toisiansa vastaan. Mikään ei ole herkullisempaa kuin se, että ne saa taistelemaan toisiansa vastaan. Pahinta on se, että uskovaiset itse ei sitä näe. Se on se meidän lihallisuus ja valvomattomuus, joka saa tämän aikaan. Ja täytyy sanoa todella, että nyt tämäkin aika, missä elämme, ei meillä ole varaa, tiettäkö ystävät, tämmöiseen. Meillä ei ole varaa taistella toisiamme vastaan. Asioista voidaan olla eri mieltä, asioista voidaan keskustella, mutta se tapa tai henki tai asenne, millä me sen tuomme tai esitämme tai toimimme, se pitää katsoa, että se on rakentava kuitenkin ja semmoinen, joka ei hajota. Mä voin sanoa, että koskaan hajotuksessa ei ole Jumala mukana. Jumalan henki ei koskaan hajota seurakuntaa. Kyllä se on me ihmiset, jotka sen teemme. Jos hajannusta on seurakunnassa, niin kaikkien täytyy miettiä, mistä se johtuu. Ja ottaa se asia ihan oikeasti esille, selvittää, puhdistaa ja käydä se läpi, ettei hajannus pääse tapahtumaan tai leviämään. Se vaikuttaa Pyhän Hengen toimintaan ja Pyhän Hengen ilmapiiriin. Pyhä Henki ei nauti semmoisessa ilmapiirissä olla, missä on riitaisuutta tai eripuraisuutta tai meillä on jotakin toista vastaan. Hajannus lähtee tämmöisestä, muuri murtuu. Olemmeko me hajottajia vai rakentajia? Tämä on hyvä kysyä itseltään. Onko se oikein, että jostakin asiasta pidämme niin tiukasti, että minä olen oikeassa ja se on väärässä? Tai että jos minulla on jotakin toista vastaan. Reijo veli sanoi hyvin siinä jotenkin, että jos ei kemia taina, niin kuitenkin se Jumalan rakkaus pitäisi meitä auttaa ja ohjata. Että voisimme niin kuin rakastaa kuitenkin, vaikka ei aina niin kuin ihan kavereita oltaisikaan. Ritu Ylipahkala sanoi joskus Ilomatsissa käydessään, että on sellaisia ihmisiä, joiden kanssa ei, niin kuin, ei vaan jotenkin synkkaa, mutta hän rakastaa semmoisia ihmisiä kaukaa. Se oli hyvin sanottu, hän rakastaa kaukaa semmoisia ihmisiä. Joo, joskus voi olla, että ei kemiat kaikkien kanssa ihan, ettei sydänystävä ole, mutta yritetään rakastaa vaikka kaukaa, että ne muurit ei sorru ja ei tule sitä semmoista ilmapiiriä seurakuntaan, että siellä ei mahu enää samaan saliistumaan. Rakkaus rakentaa. Ja Jeesushan sanoi, että joka ei minun kanssani kokoa, se hajottaa. Ja tämä ei ollut turha lause, mitä hän sanoi. Hän siellä evankeliumissa sanoi näin. Eli hajottaja henki ei ole koskaan Jumalasta. Että jos tämmöistä ilmapiiriä rupeaa olemaan, niin silloin pitää oikeasti jokaisen pysähtyä. Ja niin kuin Nehemiakin, niin heti hän meni rukoukseen ja paastoon. Ja ne asiat niin kuin käyvät läpi. Jumala ei koskaan murra näitä muureja, vaan Herrahan haluaa, että ne muurit on ne rukousmuurit, suojamuurit, seurakunnan ympärillä ja meidän elämässämme. Ja ne on tärkeitä, että ne muurit on aina siellä. Oletko sinä valmis olemaan siellä nyt siellä muurin aukossa? Otatko sinä sen paikan, minkä Jumala on sinulle sinne valinnut? Täällä nämä luvin tässä toisessa luvussa, ne ihmiset tiesi oman paikkansa. Siellä oli jokainen siellä rakentamassa ja katsomassa. Siellä omassa paikallaan siellä rakennettiin, kuka missäkin kohtaa. Ja siellä oli järjestys. Jumala on järjestyksen Jumala. Siellä oli järjestys ja kaikki oli tyytyväisiä siihen, ne teki siellä.
Ja näin pitäisi seurakunnan elämässäkin olla. Että kaikilla on se oma paikka ja siunataan toisiamme siinä paikalla, missä toinen on. Ja rukoillaan toinen toistemme puolesta. Ja se rakkaus pitää muistaa. Se on se sellainen liima niin kuin meillä kaikilla. Se niin kuin liimaa se rakkaus meidät toinen toisiimme. Jos ei se muulla tavalla onnistu, niin Jumalan rakkauden kautta se onnistuu. Mutta se, että todella, että me olisimme niitä rakentajia, ei hajottajia. Tämä on tärkeää, koska vihollinen muuten heti pääsee sisälle. Se heti, se tulee aukko silloin, kun tulee erimielisyyttä, hajannusta, niin se tulee sisälle. Ja se ei kuulkaa yhtään kaida sitten, kun se tulee. Se hyökkää ja tulee sitten kaikenlaista ongelmaa. No niin, se oli se pieni poikkeus tästä, että hengellisessä mielessä todella niin nämä viholliset voi olla tämmöisiä. Nämä samballat ja topiat voi olla tällaisia asioita meidän tai seurakunnan elämässä. Mutta Nehemian mieli, se oli niin jotenkin hieno. Ja minusta on niin siunaavaa, että Nehemian kirja on tänne kirjoitettu. Ja niin sitten Nehemia vaan todella, se ei välittänyt näistä häiriöistä. Ja täällä sanotaan, niin me rukoilimme Jumalamme ja asetimme vartijat heitä vastaan, suojelemaan itseämme heiltä päivin ja öin. Rukousvartio. Se oli siellä heti Nehemialla. Niin kuin mä sanoin, että Nehemian kirja on kuin hengellinen käsikirja, tämmöinen hengellisen sodankäynnin käsikirja. Hän antaa meille ohjeet, kuinka tulee tämmöisessä tilanteessa toimia. Rukous ja sitten se, että laitetaan oikein vartijat suojelemaan päivin ja öin. Ei vaan päivällä, vaan yöllä. Eli 24/7. Siellä piti olla joku vartiossa. Olemmeko me valmiita menemään tähän? Olemmeko valmiina nousemaan tällaisen hengellisen taistelun? Rukoilemaan, paastoamaan jopa. Että oikein harrastaisimme seurakunnan ja Jumalan työn parasta. Vai haluammeko me vaan olla lillutella ja päästä helpolla? Tämä on valtava haaste meille kaikille. Mutta kun me lähdemme siihen työhön, tai kun me vastaamme Herralle, kyllä Herra, mä oon valmis tulla siihen muurinaukkoon, sinä saat siunauksia sun elämäsi. Ja sä tuut näkemään valtavia voittoja. Ja niin sitten täällä sitten Nehemia tosissaan asetti sitten ne rukoustaistelijat ja vartijat. Ja no sitten siellä nousi jo, nyt jos mennään tähän talkoo-ihmistenkin asiaan, se on hienoa, että seurakunnasta löytyy talkoo-ihmisiä. Ja kaikista tällaisista on aina pulaa varmaan joka seurakunnassa ja varsinkin pienet seurakunnat. Ne on hyvin lujilla siitä, koska on vähän ihmisiä ja talkoolaiset on aina yleensä ne samat henkilöt. Ja sen takia mä aina kokenut pitää rukoilla nimenomaan talkoo-ihmisten puolesta, jotka kantaa vastuuta seurakunnassa eri tehtävissä vapaaehtoisesti, niin että he jaksasivat ja saisivat siunauksen siitä, kun he palvelevat. Mutta täällä sitten, täällä sanotaan, Juuda sanoi, taakan kantajan voima raukeaa ja sora on yleen paljon, me emme jaksa rakentaa muuria. Ja tämäkin on hieno tämmöinen pieni lause täällä. Hekin kokivat siellä kesken kaiken, että me ei jakseta. Mä en nyt jaksa, mä oon niin väsynyt. Että kyllä sielläkin se ihmisyys tuli esiin tässä näillä muurinrakentajillakin. Ja he sitten mainitsivat siitä Nehemialle, että ei me nyt kuule jakseta, nyt alkaa väsyttää. Ja se on luonnollista, että välillä kokeemme tässä Jumalankin valtakunnan työssä. Oli se sitten, oletko palkattu työntekijä tai oletko ihan tämmöinen talkoo-ihminen, että sinä välillä olet väsynyt. Silloin on hyvä, että sä lepäät välillä vaan Herrassa ja otat Herra edes sitä aikaa ja yrität saada sitä näkyä uudestaan Herran kanssa. Yleensä silloin, kun
näkyy alkaa hiipua, niin silloin väsymys tulee myös. Mutta sitten tietysti on paljon asioita, voi olla sairautta ja voi olla henkilökohtaisia taisteluja, jotka vaikuttaa myös siihen, ja Herra ymmärtää ne asiat. Mutta kuitenkin se, että täälläkin oli sitä inhimillisyyttä. Juudan porukka koki, että me ei jakseta nyt, kun on niin paljon tätä taakan kantamista. Tämä on varmaan tuttua monille teille, tämmöinen olotila. Niin eikö ole ihanaa, että Raamattukin ottaa tämmöisen esiin? Tämmöisen ihan hienosti täällä. Mutta se, että Jumala antaa sen voiman meille, kyllä sitten häntä palvella. Ja niin sitten täällä sitten tämä homma jatkuu. Ja sitten Nehemia asettaa kansan muurin taakse alempiin ja suojattomiin paikkoihin. Ja hän asetti heidät sukukunnittain asemiinsa miekkoineen, keihäineen, jousineen. Ajatelkaa. Nehemialla oli viisautta. Hän tiesi, mitkä oli heikommat kohdat siellä muurissa. Siellä oli ne alemmat paikat ja sitten, missä ei ollut vielä sitä muuria, ne suojattomimmat, niin hän asetti sinne niitä ihmisiä vartioon. Ja eikä hän laittanut niitä paljain käsiin, vaan aseet oli mukana. No, meillähän on sitten hengellisessä sodankäynnissä tietty ase, ja sehän on se sana, jolla me sitten voimme vastustaa. Niin kuin Jeesuskin siellä erämaassa kiusauksessa ollessaan, niin hänhän aina sanoi, kirjoitettu on. Tämä on meidän se miekka. Ja sitten rukous. Nämä on niitä meidän aseita, millä me hyökkäämme vihollista vastaan tai olemme siellä vartiossa. Ja niin sitten tämä jatkuu näin. Täällä Nehemia katseli sitten sitä tilannetta ja sanoi, älkää peljätkö heitä, muistakaa suurta ja peljättävää Herraa ja taistelkaa veljenne, poikienne, tyttärienne, vaimojenne ja kotienne puolesta. Ja sitten täällä jatkuu näin, että siitä päivästä alkaen teki toinen puoli minun palvelijoitani työtä. Ja toinen puoli oli aseistettuna keihäillä, kivillä, jousilla ja rintaharniskoilla. Ja päämiehet seisovat kaikkien niiden juutalaisten takana, jotka rakensivat muurilla. Nekin, jotka kantoivat taakkoja ja kuljettivat kuormia, tekivät toisella kädellensä työtä ja toisessa pitivät keihästä. Joskus tämä taistelu on kuulkaa niin kovaa. Yleisessä kyllä melkein voisi sanoa aina, jos me ollaan oikein siinä eturintamalla. Niin sinä teet toisella työtä ja toisella sultava miekka koko aika valmiustilassa. Että jos vihollinen hyökkää, niin saat valmiusasemassa koko aika. Niin ajatelkaa, minkälaista oli rakentaa. Mä mietin käytännössä tätä, että ajatelkaa, mikä taakka tosissaan, että sä niitä painavia kiviä ja laastia laitat toisella kädellä ja koko aika sun pitää valvoa miekka kädessä, ettei se vihollinen hyökkää sieltä jostain. On se kuulkaa ollut aikamoista. Mutta hengellisestikin, niin tämä on hirveän vertauskuvannollista. Tätähän se oikeasti on. Hengellinen sodankäynti. Meidän pitää rakentaa, meidän pitää olla siinä työssä mukana ja koko aika myös valvoja rukoilla. Olla se miekka. Näin se menee Jumalan sanan mukaan. Ja Jumala kutsuu meitä kaikkia tänään tähän. Ajatelkaa, sinua ja minua. Se on ihan sama, että mikä meidän voimavara tai onko minkälaisilla lahjoilla varustettu. Jumalalla on jokaiselle se oma paikka siellä, missä sä voit palvella. Hän ei koskaan vaadi meiltä enempää kuin mihin me voidaan. Ja hän varustaa meidät. Mä en pysty olemaan yhtään päivää tässä Jumalan työssä, jos ei Jumala varustaisi mua. Mä tarvin pyhää henkeä joka päivä. Mä tarvin rukoukseen pyhää henkeä. Mä tarvin Raamatun lukemiseen pyhää henkeä. Mä tarvin kaikkeen pyhää henkeä. Ihmisten kanssa käymisessä mä tarvin pyhän hengen apua ja voimaa. Ei tule muuten mitään. Hän varustaa, hän auttaa meitä. Ja niin sitten, se vaan sitten etenee se työ. Se etenee. Ja sitten kun mennään 6. lukuun, täällä sanotaan, muuri valmistuu. Nyt se valmistuu. Ja täällä vihollinen yrittää sitten vieläkin, siis koko aika, näiden lukujen aikana, mitä me ollaan nyt tässä menty nopeasti,
niin vihollinen teki vähän väliä hyökkäyksiä, vähän väliä. Ja välillä tosissaan suunnitti lannista, että teistä ei ole mihinkään ja turhaa työtä teette, ei se kuitenkaan niin kuin siinä ole siunausta. Tämä on ihan tuttua tekstiä, eikö ole? Niin täällä just tällaista ne yritti. Ja sitten siellä yritettiin jo juorujakin sitten tuoda Nehemiasta, että Jeremia olisi niin kuin mukaan niin kuin sanonut jotakin tai tehnyt jotakin. Täällä sanotaan vielä 6. luku, vähän nopeasti sanon tässä. Kansojen kesken huhuillaan. Ja myös Kasmu sanoi, että sinä ja juutalaiset suunnittelette kapinaa, sen tähden sinä rakennat muuria ja itse sinä pyrit heidän kuninkaaksensa, niin kerrotaan. Siis eli tästä, mistä mä äsken tuossa vähän puhuin, että miten seurakunnan keskellä voi tulla näitä hajannuksia ja hyökkäyksiä, juorut. No täällähän se oli kanssa ihan sama juttu. Nyt ruvettiin juorumaan, kun ne vihollinen huomasi, että no eihän tuota Nehemiaa nyt kukaan tässä voi enää kukista, että tuo vaan tekee koko aika tota hommaa ja saa muutkin mukaan. Koko seurakunta on nyt tekemässä sitä työtä, että mitä me nyt keksitään, että tämä saadaan loppumaan. No vähän nämä pahaa juoruliikkeelle, oikein ilkeä juttu, niin eiköhän se lopu. Ja niin sitten täälläkin, niin vielä ne yritti, Topiat ja Samballat, kaikki siellä vähän, että jos nyt saataisiin tälleen se loppumaan. Niin täällä vaan Nehemia toteaa, että ei ole tapahtunut mitään semmoista, mistä puhut, vaan sinä olet keksinyt sen omasta päästäsi. Mutta siinä se sai vielä ne juoruilijatkin mukaan ihmisiä. Siellä tuli sitten enempi porukkaa tässä mukaan, mutta se vaan kukistui. Se pelottelu, mikä siinä oli takana, niin se vaan kukistui. Ei ne voinut Nehemialle mitään, koska Jumala oli siellä mukana. Ja kun Jumala on meidänkin kanssa mukana, niin ei kukaan voi meitä lannistaa. Ja se, että ei pelästytä niitä. Tässäkin ne yritti pelotella Nehemiaa, että se lopettaisi. Ja sekin on väli surullista. Itsekin on käynyt niitä taisteluja, tiedän, että miten helposti sitä tekisi mieli ottaa hanskat naulaa ja ajatella, että anti olla, että en enää jaksa. Mutta sitten rupeaa niinku tajumaan, että hetkinen, mistä sitä ajatus tulee? Sieluvillinen haluaa, että me annetaan periksi. Se haluaa, että me luovutettaisiin. Sitä ei luo, ei anneta sille. Vaan seurataan Herraa. Nyt on semmoinen aika tosissaan, että meidän uskovaisten pitää niin kuin herätä. Tämä on ihan oikeasti todellista sotaa, mitä me käydään. Ja se ei ole todellakaan toisiamme vastaan, vaan vihollista vastaan. Ja meidän pitää olla valona ja suolana ulkopuolisia kohtaan. Miltä se näyttää, jos me tapellaan keskenään? Miten me voidaan mennä kertomaan Jeesuksen rakkaudesta tuonne ulkopuoliselle, jos ei meillä oikeasti se toimi itselleen, mä käyn keskellä. Se on ihan hölmöä mennä juttelemaan tuonne Jumalan rakkaudesta ja sitten täällä riidellä. Eli nyt on korkea aika meidän niin kuin yhdistää se voimamme ja se yhteys saa aikaan ja rakkaus, joka rakentaa. Ja niin se tuli se voitto todella täälläkin. Muuri on rakennettu, 7. luvun alussa kerrotaan, kun muuri oli rakennettu, asetin minä ovet paikoillensa ja niiden vartioimisen saivat ovenvartijat ja veisaajat ja leeviläiset tehtäväkseen. Eli koskaan se ei loppunut kuitenkaan se valvominen. Nehemia tiesi sen, että vaikka se muurikin oli valmis, niin aina pitää valvoa ja rukoilla ja olla siinä niin kuin valmiustilassa. Eli tämä on siis ihan sanoa, loputon tämä hengellinen sodankäynti, mutta voitot ovat sitten mahtavia, kun me ollaan uskollisia Jumalalle. Siunausta teille kaikille.